Finkinossa. Finkinossa karkkihyllyllä. Mä en tiedä miksi mä hymyilen, mutta tää kuulostaa niin absurdilta. Niin, niin. Karkkihyllyllä 16-vuotias poika käveli sisään pistoolin kanssa. Tai joku ase sillä oli. Etti sitä 19-vuotiaista. Ja se äijä vaan ottaa munchies sieltä tälleen. Et ei kirpeet karkkeet tänään, hampaat on kipeä vähän kovin heittää tälleen. Joo, just näin hampaat kipeä, joo. Ja tälleen. Ja tää äijä vaan tuli ja alkoi ampua sitä. Ja tällä äijällä, jota se ampu, oli luotiliivi. Joo, kun se oli ostamassa karkkia. Ja tää kaikki ilmeisesti niinku johtui päihteistä. Tää päihteisiin liittyvä. Onko se huumevelkoja mun mielestä jotain? Jos mulla olisi huumevelko jollekin, se olisi disrespect, että joku koittaa catchaa mut karkkihyllyn. On, ja ampuu se. Mut siis oikeesti mä olisin vaan loukkaantunut. Kyllä.